Heippa kaikille! Tervetuloa tähän leikkikoulutuskokonaisuuteen. Mun nimi on Elina Prakke ja tämä kokonaisuus sisältää asiaa leikistä, erityisesti leikkiympäristöistä ja aikuisen roolista leikissä, niin päiväkodissa kuin perhepäivähoidossakin. Kun sä pysähdyt arvioimaan sitä tilaa, niin mieti, että onko meillä konkreettisesti esillä esimerkiksi ne leikit, voiko meidän ryhmätilassa olla ne leikkivälineet ja materiaalit esillä. Jos ei ole, jos ne on kaapeissa tai koreissa, niin mistä lapset tietää, mitä siellä on? Eli onko jotakin kuvia esimerkiksi sitten näyttämässä siellä, että mitä mistäkin löytyy. Se on vähän sama asia, kun me aikuiset mennään vaikka johonkin toiseen taloon, keittiöön, ja me ei tiedä ollenkaan, mistä mitäkin löytyy, niin miten vaikeaa meidän on lähteä siellä toimimaan, kun me ei tiedä ylipäätään, mitä välineitä on käytössä tai mahdollisuutta käyttää. Ja pienillä erityisesti se ympäristö haastaa, koska siellä ryhmässä on niin paljon erilaisia leikin vaiheita, ja se vaatii siltä ympäristöltä ja sen suunnittelulta paljon. Lisäksi pienillä kehittyy kieli tosi vahvasti, ja sen vuoksi se asioiden nimeäminen ja se ympäristön kuvittaminen on myös tärkeää. Siellä voi myös olla kuvia esillä, teemoista, joita lapsia kiinnostaa, ja niitä voidaan yhdessä tutkailla, ja sillä tavalla myös sitä kielellistä kehitystä voidaan tukea. Ja kun lähdetään tutustelemaan sinne metsään, niin ihan voi käydä jo leikistä se, että etsitään sieltä metsästä erilaisia aarteita. Ja etenkin pienemmät tykkää niitä sitten ottaa mukaan, niin voi tehdä vaikka pussukat, joihin on sitten helppo laittaa niitä omia aarteita. Aikuisen rooli on myös hyvä miettiä aina etukäteen, että ajatellaanko, että siellä on sitä vapaata leikkiä ja aikuinen on siellä tukena. Ja millä tavalla opastetaan sinne leikkiin, vai onko jotakin ohjattua. Esimerkiksi pienillä yksinkertaisia ideoita on ottaa palapeli ja toinen palapelin pala on hukkunut sinne metsään ja täytyy yrittää etsiä, että mistä se löytyisi. Eli semmoista virikettä sinne alkuun, kun se metsä voi olla vähän jännittävä. Ja ne eri ympäristöt tosiaan virittää siihen leikkiin, vaikka olisi niitä tuttujakin leikkejä. Eli otetaan mukaan sinne vaikka niitä tuttuja hahmoja, joilla on leikitty jo siellä päiväkodissa, niin se tuo myös turvaa sitten siellä metsässä.